Ja sitten kun sä vaihdat sen takaisin, sen vakioputken, niin tiedätkö siinä, että voi olla, että tarkistetaan. Tässä on kilven asento väärä. Poltta-astetta on sallittu. Ja teillä on tapana laittaa rossityyliin tämä. Se on väärin. Jos ei takajarrut toimi, se on hengenvaarallinen. Ja vaatii jo pelkästään sen rakennevirheen vuoksi kilven poisottua vehkeessä. Joo. Ja pääsin asumaan. Sinä laskettelu minkä? Suottelen tien. Hiihtäjältä. Hiihtäjän tien. Joo. Onko tässä toimiko jarrut puolta ainakin tällä puolella ja sillä puolella tuonne kanssa? Korjataan? Häh? Miten ne korjataan? Miten korjataan? Niin. Ostetaan uudet iskarit. Paljon maksaa. Pitää miettiä, me motonettiin, sieltä löytyy osa. Joo. Tässä on oikealla tavalla tämä. Niin. Onko se tehnyt tähän mitään tähän vekkiin? Häh? Eikö iso ole mopoa ajaa? Mutta semmonen homma on, pojat, että jos te otatte jonkun vehkeen haltuun, se joka ajaa, se vastaa siitä. Vaikka se joku toinen omistus. Ja sama on siinä, että jos te annatte toiselle mopoa lainaa, niin te on laki velvoittaa, että te kahtoo sen ajokortit, että sillä on oikeasti kortti. Se voi olla, että se tiedät, että sillä on ajo-oikeus ollut, mutta on menettänyt sen. Ei kannata lähteä meitä karkuun ajamaan. Siinä sattuu käymään vaan vahinkoja sitten kun me innostumme. Niin monta kertaa nähnyt, kun mopopokaat on vähän aikaa rallannut, sen tehnyt virheen ja se on vetänyt 3 voltin kautta mettään sillä, niin itse se nuolee haavassa. Ja kun 50 vauhdilla meidät tuohon pöpelikköön, niin se on kaiken näköistä vastaisuutta, vaatteet päälle, että kipiää käy. Ja peiliin saa katsoa.